No, mä oon Kuorikosken Tuija ja mä oon tällä hetkellä yliopiston opettajana Jyväskylän yliopistossa ja Kokkolan yliopistokeskus Chydeniuksessa. Ja sitten on myös jatko-opiskelijana samaisessa paikassa, eli teen väitöskirjaa tällä hetkellä sitten myös. No, jos mä ajattelen tätä polkua, mikä on niin kuin tänne väitöskirjaan mua johtanut, niin se on ehkä lähtenyt jo ihan siellä työuran alussa tietyllä tavalla. Se semmoinen kiinnostus aina mennä vähän eteenpäin jollakin tavalla ja oppia koko ajan uutta. Et mä ajattelin, että mä oon jokaisesta työpaikasta, missä mä oon ollut, niin mä oon oppinut jotain tärkeää. Mulla on siis tausta siellä sosiaalialalla ohjaajana aika pitkä. Mutta aina on tullut se vaihe, että on halunnut jotain uutta ja sitten on joko vaihtanut työpaikkaa tai sitten jotain muuta vähän uutta. Mutta et sitten kun tuntui, että se ohjaajan polku oli jotenkin niin kuin nähty, niin sitten mä hakeudun tuonne avoimeen kokeilemaan vähän, että miltä tuntuisi opiskella siellä. Ja tein aikuiskasvatustieteen perusopinnot siellä. Ja sitten mä päädyin lopulta myös tekemään sosiaalityön perusopinnot ja aineopinnot ja sitten hakeuduin avoimen väylän kautta maisteriopintoihin. Että jotenkin se on ollut se semmoinen polku, että kiinnostus koko ajan oppia uutta ja sitten myös samalla lailla tuolta maisteriksi sitten valmistuttua, niin sitten pikkuhiljaa nousi myös jotenkin kiinnostus sitä väitöskirjaprosessia kohtaan ja sitten hain jatko-opintoihin tuossa 2020 tammikuussa aloittelin sitten. Eli mun koulutustausta on semmoinen, että mä oon valmistunut aikoinaan sosiaalialan ohjaajaksi ennen kuin oli noita ammattikorkeakouluja, että mulla ei ole ollut sitä ammattikorkeatutkintoa Niitä töitä sitten tein aika pitkään ja kunnes sitten hakeuduin avoimeen yliopistoon ja sitä kautta sitten väylän kautta tuonne maisteriopintoihin. Eli semmoisella koulutustaustalla. Tohtoriopinnoista tietoa sain toki silloin maisterivaiheessa, kun opiskelin, niin kyllähän niitä sivuttiin. Sivuttiin sitten varsinkin siellä loppuvaiheessa, puhuttiin näistä jatko-opinnoista. No, ennakko-odotukset näistä opinnoista. Mä en ehkä tiedä, mulla ei ehkä ollut kauheasti mitään semmoisia odotuksia. Että mä oon vähän kaikessa tässä niin kuin jotenkin, en mä tiedä voiko sanoa, että ajautunut, mutta aina jotenkin vaan tipahtanut johonkin sopiviin väleihin ja lokeroihin ilman ehkä sen isompia odotuksia, että ei myöskään kyllä ollut sinänsä mitään pettymyksiä. Tämä on ehkä mennyt silleen, kun jossakin tuolla mielensopukoissa on ajatellutkin. No, jos ajattelee, että mikä opinnoissa ehkä on yllättänyt tai mitä ei osannut ajatella etukäteen, niin tietysti kun noissa maisterivaiheen opinnoissa on niin selkeästi se, että sun pitää suorittaa tämä ja kaikki kirjallisuus ja muu on siellä valmiina, niin ehkä se sitten jossain vaiheessa tuli, että nyt onkin niin kuin mun on päätettävä se, että mitä mä luen, eikä kukaan sano valmiiksi, että mitä pitää tehdä. Niin se ehkä oli aluksi vähän semmoinen, että siinä piti hakea. No, aiheen idea tuohon väitöskirjaan, niin kyllä se tulee sieltä mulla sieltä käytännön työstä, mitä tein siinä vaiheessa, kun hain jatko-opintoihin, eli olin sosiaalityöntekijänä aikuissosiaalityössä, niin kyllä se sieltä lähti se aihe, että mua lähti kiinnostelemaan dokumentointia jotenkin se, että miten sitä voitaisiin hyödyntää tutkimuksessa, niin sieltä käytännön kentältä se aihe tuli. Joo, no jos silleen lyhykäisesti vielä se aihe, mikä tuossa mun väitöskirjassa, se on siis artikkeli väitöskirja, niin se on semmoinen moniaineistoinen aikuissosiaalityön vaikutuksia tarkasteleva väitöskirja. Mut tietysti täytyy lähteä suunnittelemaan vähän sitä, että minkälaisella aikataululla
lähtee tekemään. Ja toki se suunnitelma siinä sitten ohjasi se tutkimussuunnitelma, että mitä lähtee tekemään. Mutta miten pääsi alkuun niissä opinnoissa, niin kyllä se varmaan semmoista haparointia oli alussa. Ja muistan, että ehkä se eka vuosi oli vielä semmoista hakemista, että sanotaanko, että pääsin hitaasti alkuun. No ainakin semmoista niin kuin sen oman osaamisen ihan jotenkin peilaa sitä sinne käytännönkin osaamiseen, mitä on jo niin kuin pitemmältä ajalta, niin on saanut niin kuin semmoista reflektointipintaa sille käytännössä tehtävälle työlle, ehkä vahvistusta sille, mitä on niin kuin tehnyt siellä kentällä ja sitten myös niin kuin uusia ajatuksia sieltä kautta, että kun on enemmän semmoisella teoreettisella tasolla näitä asioita mietiskellyt, niin semmoista laajempaa näkemystä. No voisi sanoa ihan ensimmäisenä, että varmasti hyviä istumalihaksia vaatii nämä tohtoriopinnot, mutta sitten myös semmoista itsekuria varmastikin, koska se pitää aika lailla aikatauluttaa myös itse sitten se, että mitä tekee. Mutta sitten mä ajattelen, että se mitä pitää niin kuin opetella ehkä, niin on myös se semmoinen, voisiko sanoa, armollisuus itselleen, ettei tarvi olla mikään kone. Et esimerkiksi niin kuin sille väitöskirjalle tai tutkimukselle niin ei sille tarvi omistautua sille 24/7, vaan pitää myös olla vapaata. Että se rytmittäminen, no ehkä tilanteesta riippuen ja elämäntilanteesta riippuen, mutta siis rytmittäminen on paljon itsestä kiinni. Ja sitten taas helposti huomaa, että potee semmoista huonoa omaa tuntoa vaikkapa loma-aikoina, että saako pitää oikeasti sitä lomaa vai pitäisikö se kone kuitenkin avata. Ja jos jää roikkumaan siihen semmoiseen välitilaan, että pidänpä vaikka kesän ajan kuitenkin vähän sen koneen siinä saatavilla, niin sitä on koko ajan roikkuu vähän semmoisessa löysässä hirressä, eikä pääse lepuuttamaan sitä päätään ollenkaan. Et mä ajattelin, että se on ehkä myös semmoinen aika isokin, mitä se vaatii ne opinnot, että pitää osata jotenkin, voisiko sanoa, vähän niin kuin itseään johtaakin, että ei aja itseään loppuun. Se olisi aika helppoa tässä hommassa. No, joo, sillä lailla mä oon päässyt yhdistämään teoria ja käytännön näissä opinnoissa, että silloin kun mä oon aloittanut näitä jatko-opintoja, niin mä oon ollut siellä sosiaalityöntekijänä. Eli silloin se on ollut jotenkin semmoista, on pystynyt siinä työssä jotenkin pallottelemaan näiden kahden välillä. Mutta sitten mä oon ollut, kun mä oon siirtynyt pois sieltä käytännön työstä tänne yliopistolle, niin edelleenkin mä ajattelen, että mä oon kyllä pyrkinyt pitämään sen käytännön yhteyden, että on ollut semmoisissa tutkimushankkeissa ja myös omassa väitöskirjassa on semmoista hyvin käytäntöläheistä se tutkimus ja mä haluan sen myös niin kuin säilyttää, että on pystynyt mielestäni hyvin pitämään sen yhteyden tässä jatko-opinnoissa. No uusia ovia, mitä tohtoritutkinto tai se, mitä nyt tässä niin kuin tavoittelen, niin se on avannut semmoisia ovia varmasti, että mä en ehkä olisi niin kuin tänne yliopistomaailmaan tullut niin kuin, tai niin kuin opettamaan esimerkiksi, että se on semmoisen oven avannut, että on päässyt kokeilemaan sitä opettamista. Ja sitten myös semmoinen, mikä oli mulle uutta, niin on päässyt tutkimushankkeeseen mukaan, nähnyt, että miten semmoinen toimii ja ollut siellä osasena ja myös kehittämis hankkeissa, että sillä tavalla niin kuin kyllä uusia ovia on avannut. No opintojen ja perhe-elämän yhdistäminen on ehkä mulle ollut semmoinen, tämä on ollut sopiva vaihe lähteä tekemään tätä tai näitä opintoja, koska semmoinen pikkulapsiperhevaihe on jo ohitettu. Ja on tullut ehkä aikaa miettiä, että mitäs tässä voisi vielä tehdä ja mitä ehtisi vielä tekemään, että sillä se on onnistunut kyllä tosi hyvin. Mutta varmasti siis on haasteellisempi, jos siellä olisi monta pientä päätä, jotka vaatisi huomiota, että sillä tavalla tämä on ollut mulle oikein sopeva vaihe tähän.
No näiden tohtoriopintojen rahoitus on mulla mennyt sillä tavalla, että silloin ihan alussa on tosiaan tehnyt siinä työn ohessa. Olikohan se nyt sitten vuoden verran, että tein siinä työn ohessa. Ja sitten on pystynyt edistämään sitä tutkimushankkeessa, että pääsin mukaan semmoiseen hankkeeseen, missä sitten pystyin tekemään sitä artikkelia myös sitten. Ja nyt sitten taas jatkan työn ohessa tässä, kun olen täällä yliopistolla töissä yliopiston opettajana, niin sitten teen siinä ohessa. Että sekä palkkatyöllä, että no joo, onhan mulla myös ollut siis puolen vuoden apuraha. Nyt pääsi unohtumaan jo, mutta puoli vuotta tein apurahalla myös sitten, ja sitä olisi vielä mahdollisuutta tässä sitten jatkaakin, kunhan semmoinen hetki tulisi. Se, mikä ehkä mietitytti, kun hakeuduin, niin oli varmaan se, että riittääkö aika ja motivaatio, että sen tiesin kuitenkin etukäteen jo, että ei se ihan niin kuin sillai sormia napsauttamalla tuu, että se vaatii kyllä sitten työtä. Niin ehkä se, ja toki myös jollakin tavalla se, että no onko musta sitten tähän, että ne on ehkä ollut ne, mitkä on mietityttänyt. Joo, mä ajattelen sillä tavalla, että se minkälaisia aiheita, minkälaista tutkimusta niin kuin tällä sosiaalityön alalla tarvitaan, niin se on, monenlaista tarvitaan, sitä en sano, mutta mulle se läheisin on semmoinen käytäntöä lähellä oleva tutkimus, että siitä olisi sitten niin kuin sinne käytäntöön hyötyä, ja siihen haluaisin niin kuin jatkossakin semmoisessa olla mukana ja sitä tehdä, ettei kadottaisi sitä semmoista käytäntöyhteyttä, mikä aika helposti voi myös käydä sitten, kun ei ole siellä kentällä. Niin semmoinen käytännönläheinen tutkimus. No mun mielestä tohtoriopinnot sopii oikeastaan ihan minkälaiselle ihmiselle tahansa. Että ehkä se, mitä tuossa aikaisemmin sanoin, että mitä se vaatii, että se vaatii vaan sen oikeastaan sen motivaation ja sen, että jaksaa olla aika semmoinen sitkeä ja pystyy jotenkin johtaa itseään, mutta että ajattelisin, että ei siinä mitään ihmistyyppiä ole, joka niissä pelkästään menestyy. Ja sitten ne on semmoinen niin kuin hyvä väylä kyllä, niin kuin, mitenköhän sen nyt sanoisi, että miksi niihin kannattaisi hakeutua. Tässä pääsee niin kuin kyllä jotenkin semmoista sitä mistä on itse kiinnostunut, niin siinä niin kuin eteenpäin ja syvemmälle ja syventämään sitä semmoista omaa osaamista ja tietämystään nimenomaan niistä lähtökohdista, mitkä itseä kiinnostaa. No ohjaus tässä jatko-opinnoissa, niin mä oon kokenut, että se on ollut ihan riittävää, että on ollut säännölliset tapaamiset ohjaajien kanssa ja sitten aina on tiennyt, että jos on joku kysymys, niin ihan varmasti sitten siihen saa vastauksen ja hyvin nopeallakin aikataululla, että ohjausta ainakin mun kohdalla, niin mä oon saanut kyllä tosi hyvin. Joo, no se mitä kannattaa ottaa ehkä huomioon, niin vaikea ehkä mun lähteä siitä, kun tähän voi tulla niin erilaisissa elämäntilanteissa, mutta jos ajattelee, että tämmöisenä jo hyvinkin aikuisena ja varttuneempana opiskelijana, niin tietysti ne kaikki semmoiset, mitä sinne omaan perhe-elämäänkin kuuluu, että se on hyvin erilaista, missä vaiheessa niin kuin sitä elämää varmaan hakeudut niihin opintoihin. Ja toki siis ihan mistä lähtee liikkeelle, niin pitää saada ne ohjaajat sieltä ja siitä lähteä selvittämään, että mistä ne saisi ja olla se idea, että mitä haluaa lähteä tutkimaan, minkälaista aihetta, niin siitähän se tietysti liikkeelle lähtee. Mutta että se rahoitus on sitten, mä ajattelen, että sekin ehkä vähän liittyy siihen elämänvaiheeseen, että ehkä on vähän erilaista, että jos on hyvinkin nuori ihminen ja ehkä asuu vaikka itsekseen, niin ne menot on vähän erilaiset kuin sitten vaikka perheessä, jossa on monta jäsentä, niin toki ne asiat joutuu miettimään ja eihän tämä niin kuin taloudellisesti välttämättä ole aina hirveän helppoa,
Että ne on tietynlaisia valintoja myös sitten, että vähälläkin tulee toimeen, mutta eihän se tietysti aina kauhean helppoa ja mukavaa ole, mutta että se palkkatyön ohessa opiskelu, se on omanlaisensa juttu ja se vaatii sitä vapaa-aikaa ja sitten tietysti sen huomioiminen, ettei siinä unohdu se muu elämä, niin se kannattaa miettiä. Ja sitten taas, jos apurahoja hakee, niin aina muistaa se, että sekään ei ole ihan sitten helppoa aina niitä saada, mutta että kyllä sekin voi onnekkaasti napsahtaa kohdalle niin kuin mulla, mitä ehkä ajattelin, etten olisi saanut, mutta että onhan niitä mahdollisuuksia, mutta se vaatii siis semmoista pientä joustoa sitten, että pitää pystyä siellä omassa arjessaankin ehkä tinkimään joistakin tietyistä asioista. Mä ajattelen, että ehkä ei voi kauheasti niin kuin etukäteen kaikkea edes tietääkään, että tärkeintä on oikeastaan se vaan, että on oikeasti se motivaatio lähteä sitä tekemään ja kiinnostus. Niin mä ajattelen, että oikeastaan sen jälkeen sitten tuleekin kaikki pikkuhiljaa ja se on vähän samanlainen kuin ihan mikä hyvänsä ehkä työkin, että ei voi niin kuin etukäteen kaikkea kertoa, vaan ne tulee sitten pikkuhiljaa ne asiat ja pääsee sisälle sitten siihen, että minkälaista se on se väitöskirjan tekeminen ja jatko-opinnot. Semmoisille ihmisille haluaisi sanoa, jotka jotenkin miettii tai haaveileekin siitä, että lähtisi jatko-opintoihin ja miettii sitä, että onkohan musta tähän, niin mä uskoisin, että jos se semmoinen ajatus on siellä päässä lähtenyt kehkeytyy, niin kyllä silloin on mahdollista ja kannattaa hakea, että jos semmoinen kipinä siellä on. Että kyllä tämä on niin kuin mielenkiintoista, vaikkakin tosiaan aikaakin vaativaa ja niitä istumalihaksia, mutta rohkaisisin niin kuin lähteen tähän ja hakemaan jatko-opintoihin ehdottomasti. Ja ehkä sitten semmoista viestiä myös sitten sinne, no ehkä opettajille ja sinne yliopiston suuntaan, että sieltä myös sitten rohkaistaisiin tähän, että voisin ehkä semmoisen, mistä mulla niin kuin lähti lopulta sitten se kipinä tähän, että mä en ehkä koskaan maisteriopinnoissa sille ihan vakavissana ajatellut, että mä haen edes jatko-opintoihin, vaikka mua kiinnosti aika paljon se tutkimuksen tekeminen, mutta sattui semmoinen yksi syysseminaari, kunhan se oli tuolla Zydiksellä ja siinä sitten mun gradua ohjannut Kati Turtiainen ja sitten professori sieltä Aila-Leena Mattis sattui olemaan siinä aulassa ja jäin juttelemaan heidän kanssa. He puolileikillään vähän sitten sanoi, että no milloin jatko-opintoihin. Ja sitten mä niin kuin siinä hetkessä, että no okei, että no voisinhan mä niin kuin hakea. Ja siitä sitten tein tutkimussuunnitelman ja aloitin sitten jatko-opinnot 2020 taisi aloittaa. Että se voi olla joskus jostain pienestäkin kiinni. Että mä uskon, että siellä voi olla niitä kipinöitä ja mietteitä opiskelijoiden mielessä, mutta että se ehkä vaatii myös sitten rohkaisua, että lähtee sille tielle.